uutta tehoa löytyi K-supermarketista. Tätähän on ollut jo myynnissä alkukeväästä asti, mutta nyt tän sitten ostin testiin. Alkukeväästä mä testasin noita uusia battereita ja semmosia. Mutta nyt sitten tuli ostettu tää testiin. Ja tästä oli pyydettykin testiä joku aika sitten. Näitä tehojahan on tosissaan monenlaisia. On ollut semmoista tehositrusta ja hulluomenaa. Ja sitten jotain kevyttehojakin on ollut. Joskus oli tehokevyt, mutta nykyään on toi teholite, jonka testasin tuossa viime vuonna. Viime vuoden kesällä sen testasin. Mutta tää on sitten tämmönen mansikkainen energiajuoma varmaan. Varmaan semmonen aika hedelmäinen juoma. Tuommoista punaista. Vadelmainen tuoksu. Tää on varmaan jotain vadelmaista siis. Niinhän tuossa jossain taisi lukeakin. Ihan on hyvän makusta. Ei maistu hirveästi energiajuomalta. Niin kuin nää tuppaa olemaankin tämmösiä nää energiajuomat, joihin on lisätty jotain muuta makua. Ihan hyvä tämmönen raikas vadelmainen maku. Tulee mieleen vähän joku vadelmapillimehu, mutta tässä on hiilihappoja. Parempaa kuitenkin jotkut semmoset hapottomat mehut. Tässä ei ole mitenkään hirveästi makua, että voisi vähän enemmän olla makua. Ja se varmaan johtuu siitä, että tää on tämmöstä laittikamaa, mutta ei siinä mitään. Kyllähän tää on ihan hyvää. Ja hintaan tällä on joku euro 60 taisi olla. Jotain semmoista. Euro 60, euro 70. No kumminkin ihan jees hinta. Mä annan tälle 4/5. Kyllä suosittelen testaamaan. Hyvää juomaa, vaikka ei hirveästi makua olekaan.